siis tää on reissu startattu. Eka etappi ajetaan tästä tuohon Oulun juna-asemalle ja tänään mennään junalla Rovaniemelle. Ja sitten Rovaniemi-Aavasaksa on tämän päivän väli. Aavasaksasta etsitään joku, siellä on yksi laavu. En tiedä voiko siinä nukkua tai sitten nukutaan ihan vaan puun juuressa. Ja sitten huomenna Överkaliiksia ja Ruotsia kohe. Valtsun pitäisi olla odottamassa mua tuossa risteyksessä nyt ja mennään katsoa löytyykö Valtsu sieltä ja ajellaan tuohon juna-asemalle. Ja komeeta takas, mies näyttää olevankin tuolla risteyksessä. Onko mies valmiina vallottaa Ruotsi? No niin. Ei voi paljon olla. Yes. Ei muuta kuin äkkiä ennen kuin sade iskee niskaan, niin junna. Reippaalla vauhdilla näyttää sen verran, että meillä on tälle illalle kaksi jännitystä, että A, ehitäänkö ennen sadetta junaa, ja B, sitten kun on päästy Rovaniemeltä Aavasaksaan, niin onko siellä karaoke auki vai ei. Sitten käydään laulaa kyllä muutamat rallit ja lähdetään etsiä yöpaikkaa pumperisesti. Ai että, kyllä reissu aina mahtava lähtee. Onko helpommat 200 kilsaa tänään? Pyöräreissu on aina tärkeä muistaa syyä, niin meikän valinta oli Lihis Nakilla. Valtteri veti Nakkimuki. Katsotaan kummalla on paukku ja sitten lähdetään ajamaan paremmin. Juna menee tuossa ja me välpätään tässä. Tehtiinkin temppu ja hypättiin Muurolassa. Muurolassa juna ei ole sitä pois ja päästään tästä lähteä jatkaan, koska ei meillä sinne Rovaniemelle oikeastaan mitään tarvetta mennä. Käydään Muurolassa, tosin näyttää olevan kauppa, niin viime hetken kauppaostokset ja sitten ei varmaan ole kauppoja meillä ennen Aavasaksaa ja sielläkään todennäköisesti ei nyt mitään, eli huomenna aamulla sitten kauppa seuraan kerran. Nyt lähdetään katsoa Aavasaksaa ja etsii sieltä yöpaikka ja mahdollisesti jos siellä lomakylässä on jotakin, ainakin vesi täyttöä, niin se on ehkä jotakin karaoken poikasta. Otettiin tuosta vielä Muurolasta pikku eväs ideosti levy suklaata ja puoli litraa vettä, koska meillä ei varmaan huomis aamua ennen välttämättä on mitään mahdollista saada tavaraa, niin ainakin yhteen ruokaa sitten siinä. Vaan mepä lähdetään körryttelemään ja kuvaillaan matkata, jos siellä on jotakin mielenkiintoista. Kyllä mukava vaihteleva tie. Meillä on tässä nousuja ja laskuja ollut ihan kivasti jo ja pikkuhiljaa etenee matkakin. Nytkin tässä on tauon jälkeen jonkun verran lasketeltu, niin on pakko kyllä todeta, että mikä se, että naapurissa aina kaikki paremmin, että täällä ei tuule enää ja täällä alkoi päästää aurinko ja mitä tässä taas 30 kilsaa rajalle, vähän yli 40-30 kilsaa rajalle. Eli kyllä, naapurissa aina paremmin. Siinä taitaa olla Tengeljoki ja uhkaa vastassa vaan sitä näyttää maali lähenevä ja kyllä alkaa pikkuhiljaa nälkä puskemaan, mutta polttava kysymys on, että sä oot tankannut Nakkimuki ja mä Lihiksen Nakilla, että kummalla on enemmän nälkä? Ei oo tehty. Ei kyllä, VR-sapuskat on aika tasa väkis. Paljon se maksaa sun kori? 5,8. No kyllä äijä voittaa, koska mulla oli 6,70 ja meillä on aika yhtä kovaa nälkä. Nakkimuki. Mitäpä sitä muuta sataisen päivän päätteeksi, kun ilta myöhä veidän mäkiä ylös. Onko tiukka? Aika tiukka. Oh. Jatkuu vielä. Voi vitsi. No niin, sitä on päästy leiripaikalle. Ehittiin justiinsa, ei sieltä mitään ruokaa saanut, mutta yhdet virvokan juomat ehittiin jostain just ennen sulkemista. Leiripaikkahan on vimoisen päälle hienon näköinen. Voi olla, että tuohon laavuun ei päästä nukkumaan, mutta tänne me jää. 100 kilsaa pamahti siihen. Oliko nousu paha? Vähän tiukka. No niin, nyt vaihdetaan kuivat kamaat ja aletaan miettiä ruokahommaa.
ollaan nyt vaihdettu kuivat vaatteet päälle ja syöty, niin ai että sitä taas jaksaa hyvin. Ja tää laavuhan sijaitsee tässä Aavasaksalla aivan huikealla paikalla. Sitä on niinku hienot näkymät tuonne Torniojokilaaksoon ja Ruotin puolelle. Ja nyt varmasti fiilistellään Valtterin kanssa ilta tässä ja nukutaan hyvät yöunet makuupussissa aamulla. Sitten startataan tuonne Ruottiin ja Överkaliksia päin ja sieltä jatkuu sitten seikkailut. Nähdäänpä huomenna. Huomenta. Tätä heräiltiin justisen Valtsun kesä ja otettiin pyörätkin tuohon, että jos olisi satanut yöllä, niin ei kastu laukut. Ja nyt joen toiselle puolelle häämättä, niin lähdetään ajelemaan. Vähän niin kuin nihkiästi nukkui yötä. Kapia oli tuo, niin meinas vähän tipahella, niin siihen heräili. Mutta kylläpä kulfille aamukahaville ja siitä jatkuu matka. Eikö näin? Kyllä se on. Ei se auta mennä kötiin päin. Siirtymässä ryöstöretken puolelle, eli Ruotin puolelle astuu miehet ja sää nyt on ihan ok. Tää tuulee ja vilipuinen, mutta pitäis ehkä lämmetä tuossa päivää, kun nyt on semmonen 10 astetta lämmin. Ai että. Tultiin tosta sillan yli Kaliksjoen yli alla jo tosi lähellä Överkaliksin keskusta. Nyt on tullut kuvailtua aika laiskasti mitään, keskitty ajamiseen vaan. Valtsu tulee tuolla takana. Varmaan että pidetään tuossa breikkiä. Katsotaan sitten siinä, sen jälkeen tulee lentopaikka tässä kuvailussa vähän enemmän. Mutta nyt on aika tämmöstä maantien ja soratien vuotta rynnyttämistä 60 kilossa. Sitä ollaan pikkuhiljaa kohteessa. On aivan sympaattisen näköinen pikkukylä. Ja vahvasti näyttää, että ainakin kahvilaan päästä, jos ei syömään. Kova. Mennään vielä kahville. Kahvilaan totta kai pikku pullat veetään päälle, eihän sitä ilman. Just se Valtterin kanssa, että on mimoisen päälle pikkukylänsä tarjolla. Vimoisen päälle retro kahvilaan vielä nisuulle. Tää on kyllä ihan tyylikäs paikka. Me ollaan menossa reissu yhteen rantakohteesta, niin piti varustautua sen mukaisesti ostaa vähän sipsukkaa tuohon päälle tulemaan. Mutta nyt, kuulkaa, YouTubesta bongattiin, että Svartbynin kylän lähellä on. Kenen tää olikaan? Holgers Traktor Museum. Holgerin Traktorin Museum, niin pitihän se poiketa. Nyt käy vähän kattoo Valtsun kanssa, että minkä näköisiä rattoreita sitä täällä Ruotin tiluksilla oikein on. Kyllä nyt on todettu, että Holgerilla on lähtenyt homma näpistä. Jos tässä Pirtisen vielä on emäntäkin, niin on kyllä kovaa puhumaan tuo mies. Nyt näitä on jokunen täällä pellolla, näitä raktoreita. Tää Flakasandille saavuttu tuolta harjoa pitkin ajeltiin alas ja tää on kyllä hienon näköinen.
130 alkaa olemaan mittarissa ja persus alkaa olla aika hellä, mutta vahvasti keskusta kyltit jo heiluu, niin etitäpä vähän meille ruokaa. Ai ai, niistä vaan päästiin perille ja löydettiin vielä Arctic Bistro ja päästään burgerille ja oluuselle. Vimosen päälle. Ruokailun jälkeen ja sadetutkan seuraamisen, kun todettiin, että yöllä alkaa 4 kastaa vettä, niin olisi ihan siisti tietenkin joku majoitus hommata, mutta ne on aika kiveä alla täällä Kaliksissa ja nyt meillä on vielä yksi arpa, että lähdetään kysymään yhdestä hotellista, onko siellä tilaa, ja jos ei ole, niin eikö se ole sitten Kuuppi ja Leukan rinnassa, lähdetään tuota rantaa pitkin ajelemaan, ja jos löytyisi joku katosi, mennään sen alennut. Ei se auta sitten. Siin nukutuu yön jälkeen ja erittäin hyvin syödy aamupalan jälkeen. Oltiin tosiaan yötä tuossa Kaliksissa. Hotelli Valhallassa. Eilen lähdettiin siitä burgerilta ajelemaan ja näytti, että alkaa satamaan kun on yö, niin otettiin sitten vielä viimeinen chance, että kysytään tästä Valhallasta, onko huonetta, ja noin 100 euron pintaa saatiin huone sitä aamupalalla, niin ei paljon tarvinnut miettiä, että mennäänkö. Päästiin saunaa illalla, nyt on fressi olo lähteä ajamaan. Nyt varmaan vielä pikkuset ketjuöljyämisshowt ja pieni voimasiirtohuolto tästä pihalla ja sitten Kemi ja Kohe. Merenranta raittia. Onko Valtsula palautetta tähän väliin? Kotiaset on kunnossa ja pyöräily on hieno laji. Joo, kyllä aika hyvä rohina on jo täällä. En oo nyt kuvannut mitään, tossa jouttiin 30 kilsaa rapia ja E4, kun ei luvaa mitään muuta mahdollista, niin aivan järkyttävää. Ohutta pienarta. Välillä ei pienarta ollenkaan surkea, kun tästä pienarta sitten keskiaita saan 10 vauhtia autoilla, niin välillä joutuu ajaa siellä käytännössä ojan puheella soraalla, niin nyt päästiin tämmöselle pienemmälle, koukataan pikku mutkaan, mutta päästään ajelemaan nyt loppumatka Haaparantaan täältä sitten näitä syrjäisempiä pikkuteitä. Tää oli kyllä, ei ajeta kyllä uudestaan ikinä tuota pätkää, eikä suostella kyllä muille, aivan farssien farssi. Jahas, täällä on saavuttu Haparantaa. Mitä tähän sitten sanois? Ei tämä mikään hirveä kulttuurielämys ole. Mitä meinaat syy? Meillä on joku tiukka burgeri ranskalaisen kombo. Katsotaan mitä siellä on. Tää on se huumorimies. Meillä lähtee juna Kemiistä sitten 19.12 ja matkaa ennen 28, että menee aika simppelisti, niin ajellaan varmaan rauhakseen ja hörpätään sumpit jossakin. Aika rattoisesti taittuu matka tätä vanhaa tietä. Tässä on pyörätiekin reunassa. No niin, Valtsu, mitä tuntuu, että pääsit tänne Kemiin merelliseen ytimeen tämmöiseen mukavaan rantaravintolaan? Kyllä se palaa kihteen tämmöisen raskaan reissun. Kyllä. Tämmönen kaveri täällä pyörii. Se voi olla kuule, että me otetaan sut mukaan. Tuo Kemiin kovin myyntimies. On todettava, että aurinko paistaa Kemissä ja Kemikin on ihan hyvä paikka ihmiselle. Reissu meni hyvin, meillä ei tullut mitään kalustorikkoa, ei renkaata eikä mitään, vaikka niihin oli varauduttu. Eli senkin puoleen meni putkeen, juna tulee kohta ja jäähän oottelee seuraavaa seikkailua, mikä se sitten lieneekään. Palataan asiaan. Adorape, kiitos.